Moi, on Miika Nuutinen, isä ja TPS-päävalmentaja. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Tänään aamu aloitettiin tuo Veritas-stadionin uumenissa meidän valmentajien palaverilla päivän suunnittelulla. Ja kun saatiin pelaajat sisään, niin käytiin joukkueen kanssa yhdessä vähän palavereita läpi, jonka jälkeen siirryttiin tuonne Kupittaa Kympin luonnon Nurmelle harjoittelemaan. Meillä on pari peliä tulossa Nurmella, niin päästiin tällaisesta niin kuin keväisestä vähän kellertävästä luonnon Nurmesta nauttimaan. Ja sen jälkeen me on käyty syömässä, valmistauduttu valmennustiimin kanssa vähän meidän tämän viikon peleihin. Ja nyt illalla sitten palattiin tähän toiseen rooliin, eli perheen isäksi tänne kotiin Kaarinaan ja ollaan vähän ulkoiltu yhdessä ja kohta siirrytään vielä tuonne iltapalapöytään. Miika, mikä on sun kaikkein varhaisin futismuisto? Varhaisin futismuisto? Kyllä se varmasti on niinku ensimmäiset jalkapalloharjoitukset, et mihin on niinku täysin ohjattuihin harjoituksiin osallistunut ja se jännitys kun on sitä odottanut, että ne harjoitukset alkaa. Et on ollut aika pikkupoika, varmaan saa niinku vähän alle 4-vuotias, niin sieltä on piirtynyt mieleen ja no sen jälkeen on sitä aika monta muista. Miten sä oot aikanaan päätynyt sinne ekaa kertaa futiskentälle treenaamaan? Mä oon tämän klassinen tarina, että vauhdikas lapsi, tykännyt pelata, touhuta, kaikenlaista. Ja sit se on pallo vienyt mennessään, että on tykännyt kyllä kaikista pallopeleistä pihalla pelannut, siellä on ollut isompia poikia ja sitä kautta päätynyt sit niinku ensimmäisen harrastuksen jalkapallon pariin. Ja jos nyt oikein muistan, niin se alku, että miten sit niissä ensimmäisissä harjoituksissa, että ollut vähän sellaista niinku on-off, varmaan sellainen niinku vähän pienempi kuin muut ja jännittänyt, mutta aika pian sitten kuitenkin niinku jäänyt siihen joukkueeseen kiinni ja ihan sieltä jostain 5-vuotiaasta asti sit pelannut jalkapallon joukkueessa. Eli voisi sanoa, että liikunnallisen lapsuuden olet viettänyt. No ehdottomasti ja on kyllä yksi sellainen asia, mistä on omille vanhemmille tosi kiitollinen, että kyllä se liikunnallinen elämäntapa on kyllä hyvin varhain varmasti tarttunut ja on yhä niin kuin tähän päivään asti kulkenut mukana. Miten, oliko sulla muita harrastuksia kuin jalkapallo? Joo, oli. Et olen pelannut salibändin joukkueessa, jääkiekkoon joukkueessa ja sitten niin kuin pihalla ja koulussa ja koulujen välisissä turnauksissa niin kuin ihan kaikkia mahdollisia lajeja. Et varmaan saa niin kuin palloileva lapsi vois olla oikea kuvailla. Kerro vähän, minkälaisessa perheessä olet itse aikanaan kasvanut? Nelihenkisessä perheessä, äiti, isä, pienempi sisko, pari vuotta nuorempi. Miten sitä nyt kuvailisi? Tosi mun mielestä hyvät muistot omasta lapsuudesta ja paljon tehty yhdessä asioita ja liikuttu. Varmaan se mun harrastukset myös niin kuin liikutti koko perhe, että isä valmensi ja ollut koko perhe vahvasti mukana siinä. Ja silleen, varmaan jollain tavalla jalkapallo on ollut sit sellainen niin kuin meidän yhteinen juttu myös ja sitä kautta on ollut sit paljon kavereita itsellä ja tietysti perheellä myös tällaisia niin kuin ystäväperheitä, minkä kanssa on vietetty aikaa myös niiden jalkapallokenttien ulkopuolella. Miten, valmensiko oma isä sua koskaan? Valmensi joo, että useamman vuodenkin silloin, kun on ollut ihan pieni ja se on tietysti varmaan jollain tavalla itselle sellainen roolimalli, että minkä takia myös valmennus on alkanut kiinnostaa aika nuorena ja ehkä vähän myös se, että minkä takia sit jalkapallo on myös katsonut jollain muullakin kuin niinku pelaajien lasien läpi, että se oma isä on ollut niin vahvasti siinä valmennuksessa silloin mukaan. Miten sä muistat, milloin sulla on ekaa kertaa tullut mieleen, että musta voisi jonain päivänä tulla jalkapallovalmentaja? Se on ollut kyllä nuorena, että mä olin 14-15-vuotiaana jo ohjaajana tällaisilla kesäleireillä valmentamassa tällaista niin kuin hyvin pienten lasten ryhmää. Ja mä muistan, että se oli tosi kivaa ja siinä koki kyllä, että sai sellaisia onnistumisia siitä, että sai innostettua lapsia jalkapallossa ja näytettyä esimerkkiä. Ja tietysti se ei silloin näyttäytynyt minkäännäköisen tällaisen niin kuin ehkä urasuuntautumisen vielä, mutta sitten niin
varmaan tai B-juniori ikää ollut, silloin ollut itsellä niin kuin loukkaantumisia, sairasteluja, ollut pitkään pelaamatta ja kuitenkin ollut tosi sellainen niin kuin jalkapallojätkä tietyllä tavalla, että ei ollut hirveästi niin kuin muuta elämässä silloin ollut, tosi niin kuin paljon seurannut ja tietysti itse pelannut, mutta se on ohjailu elämää tosi paljon silloin, niin se on ollut ehkä sellaisia ensimmäisiä hetkiä, milloin on miettinyt, että valmentaminen voisi olla kiinnostavaa, ja silloin on hypännyt mukaan ihan 17-vuotiaan niin kuin apuvalmentajaksi ensimmäiseen joukkueeseen, ja pikkuhiljaa siitä on sitten niin kuin alkanut kehittyä sellainen, että tästä voisi saada itselle ura ja ammatin. Mikä siinä valmentamisessa on silloin nuorta poikaa aikanaan mahtanut sitten kiinnostaa? No hyvä kysymys kyllä, että varmaan se on ollut sitäkin, että siinä on tullut heti niistä sellaisia onnistumisen fiiliksiä ja se riemu, että on pystynyt jollekin jotain niin kuin antaa, opettaa, innostaa, se on ollut varmasti yksi tekijä. Mä koen, että mä oon ollut aina silleen jollain tavalla niin kuin aika analyyttinen sen pelaamisen suhteen, mä oon miettinyt jalkapalloa vähän muutakin kuin pelkästään siitä niin kuin yhdestä omasta pelaamisen perspektiivistä. Ja sitten tietysti se on ollut niin kuin tapa elää mulle sitä kaikkein niin kuin rakkainta ja siisteitä juttuja maailmassa. Ja se, että on päässyt, kilpailuhenkinen on ollut aina, se on ollut tapa päästä kilpailemaan sen pelaamisen lisäksi ja muut. Et varmasti siinä on aika paljon samoja syitä sit lopulta, että miksi on alkanut myös pelaa silloin niin kuin pienen. Jalkapallo on ollut iso osa sun elämää ihan pikkupojasta lähtien aina aikuisuuteen, nykyisyyteen asti, niin mikä jalkapallossa sinua kiehtoo? No se on tietysti maailman hienoin peli, että silloin kun pallo pyörii, niin on muut murheet unohtuu. Se on varmasti se, että se on niin kuin ollut mulle paras leikki silloin joskus ja sitten mitä enemmän sen niin kuin pallon lumoihin on lähtenyt mukaan, niin siitä on löytynyt aina niin kuin uusia puolia. Ja on se ollut varmaan niin kuin pelaajana valmentaja myös jollain tavalla tapa toteuttaa itseä. Että kyllä jalkapallon parissa niin sit ehkä on myös pystyy olemaan niin kuin tosi oma itsensä. Ja sit, niin, kaikki tämä kilpaileminen, se laji itsessään ja sitten tietenkin se, että sitä tehdään yhdessä. Et sellainen niin kuin joukkue pelaaminen yhdessä tekeminen on itselle tärkeää ja sitä kautta varmasti niin kuin on päätynyt joukkueen lajin pariin. Kerro Miika pikkasen, minkälainen historia sulla on tähän mennessä valmentamisen saralla? Tosiaan ensimmäisen joukkueen on saanut valmennettavakseni jo niinkin aikaisin kuin 17-vuotiaana mun kasvattajaseurassa Tuusulan palloseurassa, jossa valmensin kyllä monta vuotta ja ihan kaiken ikäisiä junioreita, että ihan niin kuin aloittavista ikäluokista, päiväkotifudiksesta, sitten niin kuin A-junioreihin johonkin aikuistenkin peliin asti. Ja sitten siinä olen toiminut siellä Tuusulan palloseurassa myös päätoimisen eri rooleissa, toiminnanjohtajana, urheilutoimenjohtajana, junioripäällikkönä, valmentanut samaa sitten, niin kuin, tähän niin kuin voisi sanoa, kilpatasolla pallokerho Keski-Uusimaassa, nuorten ikäluokkia, DC-junioreita ja sen jälkeen, kun olin valmistunut Vierumäeltä, niin suuntasin sieltä sitten Vantaan jalkapalloseuraa talenttivalmentajaksi kaksi vuotta siellä, kaksi tosi antoisaa opettavaista vuotta, ja jonka jälkeen sitten Käpylän pallo B-junioreiden vastuunvalmentajaksi. Siellä oli tällainen niin kuin UEFA-rahoittama Elite Youth Academy-hanke, mikä oli mun mielestä tosi kiinnostava ja päästiin kyllä toteuttaa tosi laadukasta arkea siellä Käpylän pallon junioreiden kanssa. Ja taas kahden vuoden jälkeen niin sit vähän niin kuin seuraava steppi oli HIK-organisaatio klubin 04 päävalmentajaksi. Ja siellä niin kuin ensimmäinen kosketus sitten tällaiseen niin kuin aikuisten jalkapalloon ja selkeästi niin kuin isompaa tällaiseen ammattilaisorganisaatioon. Ja sitä kautta ollaan nyt tässä pisteessä Turussa ja ensimmäistä kertaa niin kuin oikeasti edustusjoukkueen puikoissa. Millaista se on nyt ollut ensimmäistä kertaa aikuisten edustusjoukkueiden valmentaja? Tosi hienoa. Mun mielestä mä oon niin kuin joka päivä ylpeä siitä, että mä oon täällä ja perinteikkään merkittävän seuran päävalmentajan. Se on mulle niin kuin tosi iso juttu, mutta sit, jos miettii tällaisen niin kuin arjen ja työn kannalta, niin tosi samanlaista sitten kuitenkin, että loppupeleissä se valmentajan työ niin on. Siellä on ne määrätyt asiat tasosta riippumatta, ja mä jotenkin koen, että ei se mun arki niin paljon kuitenkaan ole muuttunut. Toki se, että kuinka iso juttu tämä seura on täällä, niin se
tuo omat mausteensa tähän, että on just tällaisia mediajuttuja ehkä vähän enemmän ja totta kai se, että me pelataan koko aika niin kuin monelle tosi kiinnostuneelle kannattajalle, katsojalle tuolla meidän kotistadionilla, niin se luo sellaista niin kuin merkityksellisyyttä tähän ja se on niin kuin uusi aspekti verrattuna näihin aiempiin pesteihin. Millaista työtä tämä jalkapallon valmentajan työ on? se on tosi hektistä, että tässä koko aika, varsinkin niin kuin ehkä just nimenomaan päävalmentajan työ, että koko aika ollaan paljon tekemisissä ihmisten kanssa, tietysti joukkueen kanssa, staffin kanssa, sit ympärillä on paljon ihmisiä, pääsee tosi paljon just tekemään yhdessä asioita joka päivä paljon pöydällä, aika vähän on sellaisia hiljaisia, rauhallisia hetkiä, tosi palkitsevaa mun mielestä se, että me tehdään yhdessä, meillä on joka päivä, me yritetään tulla paremmaksi, yritetään ratkaista ongelmia yhdessä, se on sellainen, mikä tuo merkitystä, ja sitten se on totta kai kovaa kilpailua, että me pelataan voitosta joka viikonloppu, joskus parikin kertaa viikossa, ja se tuo tähän sellaisen niin kuin oman paineensa, ja sitten toisaalta ne niin kuin fiilikset, mitä ei saa mistään muusta silloin, kun voitohetkillä ja totta kai sitten kun menee huonommin, niin toiseen suuntaan, mutta se on sellaista, niin kuin, siinä on paljon tunnetta mukana, jos näin voisi sanoa. Mikä tässä valmentajan työssä on kaikkein parasta sun mielestä? Kyllä on ne ihmiset ympärillä, että kaikki ne, kenen kanssa, ketä varten tätä tehdään, niin se on varmasti loppupeleissä ydin. Noin tässä sitten kolikon toinen puoli, niin mikä tässä jalkapallon valmentajan työssä on kaikkein haastavinta? No moni asia on haastavaa ja kyllä musta tuntuu, että tämä tuo joka päivä sellaisia niin kuin uusia haasteita myös eteen ja mun mielestä se on myös yksi hieno puoli tässä, että kyllä niin kuin joka päivä myös on mahdollisuus oppia uutta, vähän niin kuin ylittää itseensä, onnistuu uusissa asioissa, mutta totta kai se sellainen tietynlainen niin kuin tappion tuska, valmentajan paine on niin kuin sellainen minkä kanssa varmasti ihan jokainen valmentaja joutuu tehdä töitä, tulee pettymyksiä, vaikeita hetkiä, sellainen on myöskin, jos miettii pelaajia, tulee niin kuin hankalia asioita siellä niin kuin kausi ja urien aikana, pahoja loukkaantumisia, sellaisia, että asiat ei mene niin kuin on suunniteltu ja se niin kuin, totta kai niin kuin ne kuuluu tähän ja antaa merkityksen myös niille hyville hetkille, mutta kyllä ne on niin kuin vaikeita paikkoja valmentajalle, sit kun niitä vastoinkäymisiä alkaa tulee paljon ja tavallaan siihen liittyy aika paljon sellaista tuskaa myös, kun puhutaan kaikille meille niin tärkeästä asiasta. Voisi ajatella, että tavallaan olisi niin sanotusti helpompiakin töitä kuin jalkapallon valmentaja, niin mikä sut on tähän vetänyt mukaan ja pitänyt mukana? No tietysti se intohimo vetää mukaansa, että se on niin kuin se rakkaus tätä lajia kohtaan. Tämä on mulle niin kuin unelmatyössä ollut mulle aina selvää. Se, ja mä en ole itse ehkä tyyppin myöskään sellainen, että olisin niin kuin sen helpoimman jutun perässä, että jollain tavalla sitten kuitenkin pystyn nauttimaan niistä haasteista ja se, että tykkään siitä, että pystyn niin kuin ylittämään itseäni, tulee joka päivä paremmaksi, kohtaa niitä niin kuin uusia asioita, mistä pystyy oppimaan ja pyrin suhtautumaan kaikkiin niihin vaikeisiinkin hetkiin aika sellaisella niin kuin kasvun asenteella, että monesti ne on kuitenkin niitä asioita, missä voisit itse myöskin kaikkein eniten kehittyä ja oppia ja tulla paremmaksi. Ja varmasti se on se, mutta intohimo on se, mikä vie mukana ja mikä auttaa sit myös jaksaa sit niiden vaikeimpienkin hetkien yli. Oliko sulla, Miika, nuorena koskaan ajatusta, että susta tulisi joku muu kuin jalkapallovalmentaja? Ei ollut mitään suuria muita urasuunnitelmia. Tietysti mä oon ollut lapsi, joka on unelmoinut varmasti jalkapallon ammattilaisuudesta, elänyt siellä kentällä. Ja mä luulen, että aika nopeasti, kun se jollain tavalla itselle realisoitu, että sit pelaamisesta ei tule ammattiin, niin sit seuraava ajatus on ollut, että miten muuten voin tehdä töitä urheilun ja jalkapallon parissa. Et en oikein niin kuin missään vaiheessa valinnut jotain toista polkua ja päätynyt tähän, vaan aika sit kuitenkin määrätietoisesti edennyt kohti niin kuin tätä uraa. Kerro vähän, minkälainen koulutustausta sulla on niin kuin ihan siviilipuolella niin sanotusti ja sitten jalkapallon valmentajana? Armeijan jälkeen lähin heti opiskelemaan Vierumäelle liikunnan ohjaaja
ammattikorkeakoulu ja siellä on erikoistunut valmennukseen. Tosi antoisat vuodet vietin siellä ja opin kyllä paljon valmentamisesta ihan vaan sillä, että teki niin paljon erilaisia tavallaan ohjauksia ja oli eri lajien parissa tekemisissä. Ja, eli vähän niin kuin vuorokauden ympäri sitä arkea niiden luokkakavereiden kanssa tosiaan asuin siellä myös, valmensin samaan aikaan toki, mutta se on varmaan ollut sellainen niin kuin iso oma koulu valmentajaksi ja sitten samaan aikaan on kouluttautunut koko aika näissä Palloliiton ja UEFan koulutuksissa ja nyt itse asiassa keväällä sain UEFA Proon valmiiksi, eli se koulutuspolku on vähän niin kuin sillä tavalla loppuun kuljettu, että mitään uusia kursseja ei ole enää jäljellä, mutta toki valmentajan työ on sellaista, että siinä riittää oppimista kyllä ihan niin kuin aina. Jos otetaan tämmöinen hypoteettinen pohdinta, että jos sä et saisi työskennellä jalkapallon parissa, niin millä alalla ja missä tehtävässä sä voisit itse asiassa nähdä työskentelevän? Tämä oli vaikein kysymys tähän asti. Ei olekaan jalkapallossa. No jossain mä sanoisin, että jollain tavalla silti urheilun parissa. Ehkä jossain sellaisessa ammatissa, missä pääsisi sit auttaa ihmisiä, ehkä ennen kaikkea niin kuin lapsia, nuoria, jos pitäisi tälleen lonkalta jotain sanoa. Alright. Mitä kaikkea jalkapallo on sun elämään tuonut tässä vuosien saatossa? Valtavasti ystäviä, onnistumista, oppimista, varmaan sellainen auttanut jollain tavalla niin kuin ymmärtää itseään, tavallaan jotenkin koen, että olen itse kuitenkin kasvanut sen jalkapallon kautta, oppinut sellaiseksi ja kasvanut sellaiseksi kuin tänä päivän olen. Paljon niin kuin just yhteistyötä, sellaista niin kuin joukkuepelaamista, niin kuin mun mielestä tämä koko elämä tietyllä tavalla on. Ja ei siis ihan valtavasti, että en mä jotenkin tosi vaikea erotellakaan sitä, että jotenkin jalkapallo on niin iso osa omaa elämää ollut aina, että se kuuluu siihen. No niin. Hei, what is this? Onko tämä joku otteluennakko vai? Ei, ei kysellä, että minkälainen tyyppi tuo Miika on. Joo. Mä kysyn sinä, kuka Miika on? Ready to go. Lassi vastaa. Moi. Moi. Mun nimi on Baba Mesa. Entä sinä? Mun nimi on... Pistetään uusiksi. Ei tässä tule mitään. Ei. Laki, nimi ei ole oikein. Sitten voi niinku... Raha. Älä stressi. It's not gonna work. Älä stressi. Listen Babas conference. Raha sun sydämen. Raha. No niin. Okei. Moi. Morjest. Baba Mesa täällä. Joonas Lakkamäki. Lasse Ikonen. Joo, tänään on aurinko paistaa. Tykkäätkö aurinkosta? Tykkää. Oi, mikä olisi parempaa? Ihana. Ja mä haluaisin kysyä sinä sun valmentajaa. Onko hän on ystävällinen vai sosiaalinen? Ja mitä sinä haluaa sanoa, kuka on Miika sun valmentaja? Se on ystävällinen, niin kuin sä sanoit, niin sen kanssa tulee helposti toimeen ja se on vaativa ja se haluaa, että me toteutetaan niitä asioita, mitä se haluaa, jota käskee meidän tehdä. Miika on futishullu, että tietää paljon futiksesta ja yrittää opettaa meille sitä. Joka päivä pistään kaikkiaan kentällä likoa. Hyvä. Miten sun mielestä? Sama, koska hän on sosiaalinen, hän on ystävällinen. Ja koko ajan hän puhuu positiivinen mielen kanssa kentällä. Se tarttuu muihinkin. Joo, on hyvä. Sä oot päässyt elämään jalkapallon pukukoppielämään sekä pelaajana että valmentajana, niin onko se pukukoppiarki nyt valmentajana sitten erilaista kuin mitä se oli aikanaan pelaajana? on se varmaan hiukan erilaista, että tietysti valmentajana, varsinkin päävalmentajana, kun on tavallaan vastuu siitä joukkueesta ja johtamassa sitä toimintaa, niin on siinä vähän eri sävy kuin sitten silleen, että on yksi niistä pelaajista ja tekemässä jäyniä ja hassuttelemassa siellä kopissa, mut en mä koen, että se on ollut itselle tosi tärkeää, että mä oon elänyt sen kopin myös pelaajana, koska ja vaikka en olekaan edennyt sitten pelaajauralla mitenkään niin kuin ammattilaistasolle, mutta kuitenkin
kuitenkin ne kaikki vuodet siellä Koopissa on niin kuin opettanut sen pelaajan sielun maisemaan, ja se on kyllä mun mielestä tosi tärkeää myös tässä valmentajan työssä, että sen pystyy ymmärtämään, että millainen paikka se Koppi on ja mitä siellä pelaajan pääkopas voisi liikkua. Millainen paikka se Koppi sulle on ollut ja on? No, se on ollut turvallinen paikka, missä on voinut olla oma itsensä ja se on niin kuin ollut sellainen paikka, missä on sit myös ehkä vähän jaettu ilot ja surut ja sitten tietenkin valmistauduttu aina siihen, että kilpaillaan yhdessä ja annetaan kaikkemme toisillemme ja sille joukkueelle, mille pelata. Kuka on Tepsin Kopissa hauskin tyyppi ja miksi? niitä on monta. Kyllä mä sanoin, että varmaan Luka Nokelainen. On hauskin tyyppi, että Lukalla on ihan kyllä omalainen huikea huumorintaju, mitä on tossa, mistä on itse päässyt nauttimaan jo useamman vuoden ajan aikoinaan Käpylän pallossa, että pitää sanoa Luka. Miksi sä halusit tulla valmentajaksi just Tepsiin? Mulla oli takana vuosi juniorijalkapallossa, sen jälkeen reservijoukkueessa klubin 04:ssä. Mua kiehto Tepsissä se, kuinka tärkeä merkittävä tämä seura on Suomessa, kuinka tärkeää on ne kannattajille ihmisille, kaikille, ketä tässä seurassa on mukana. Ja sitä kautta mä näin niin kuin potentiaalia ja mahdollisuuden, että mä pystyn tulla tänne niin kuin omalta osaltani auttaa Tepsiä vielä niin kuin parempaa tulevaisuuteen, vähän sinne, minne se kuuluu. Ja se, että pystyy tavallaan antaa jotain tälle koko yhteisölle. Ja sitä kautta tietysti näin myös, että se on samalla itselle tosi hieno haaste, että missään tapauksessa niin kuin ajatus ei ollut se, että tullaan myöskään niin kuin helpoimpaa paikkaa tai muuta, mutta kaikki toi, mitä tämä seura on, perinteet, tämä yhteisö ympärillä ja se, että mihin tämä tähtää, niin oli se yhdistelmä, mikä mut toi tänne. Olet nyt noin puoli vuotta toiminut TPS:n päävalmentajana, niin minkälaista aikaa tämä on ollut? Hieno aika mun mielestä. Tosi paljon on tehty. Ei ole hirveästi ehkä ehtinyt edes pysähtyä siihen, että millaista on ollut, koska ollaan menty vaan niin kuin aina kohti sitä seuraavaa asiaa, mitä halutaan rakentaa, seuraavaa peliä, mihin valmistautuu. Varmaan saa niin kuin muutoksen aikaa kaikille, että yksi asia kerrallaan on lähdetty viemään TPS:ää siihen suuntaan, mihin me nähdään, että mikä tuottaa sitä menestystä pitkässä juoksussa. Ja se on tietysti aina niin kuin kovaa työtä, sellainen muutoksen tekeminen. Ja siinä puhutaan niin kuin monista pienistä asioista, mitä on haluttu tosiaan meidän edustusjoukkueessa, mutta myös seurassa yhdessä muiden ihmisten kanssa niin kuin viedä uudelle tasolle, ehkä tehdä asioita vähän eri tavalla. Ja se on ollut niin kuin myöskin tosi tällaista kovan työn aikaa, jos voisi sanoa, mutta nyt kun katsoo taaksepäin, niin mun mielestä ollaan myös saatu tosi paljon aikaiseksi tämän ensimmäisen puolen vuoden aikana. Sä oot TPS:n päävalmentajana saanut olla mukana valitsemassa valmennustiimiä ja taustatiimiä siihen ympärille, niin kuinka tärkeä juttu se on sulle ollut? Ihan ehdottoman tärkeä, koska mä koen niin, että tosi moni asia mun omassa työssä lähtee luottamuksesta siihen, että mitä ollaan tekemässä, mutta ennen kaikkea niihin ihmisiin ympärillä. Ja se on asia, mikä meidän valmennustiimissä me vietetään tunteja joka päivä. Et ilman sitä niin ei se työ olisi meille kellekään niin tavallaan hienoa ja nautinnollista kuin me halutaan, että se on, jos me ei voida täysin 100% luottaa toisiimme. Ja se on tärkeä arvo myös meidän tässä koko toiminnassa, koko joukkueessa, että me halutaan luoda sinne vahva luottamus siihen, mitä me ollaan tekemässä toisiimme, ja se on sitten se meidän niinku, tavallaan perusta sille kaikelle, mitä me tehdään ja koetaan yhdessä, ja oikeastaan sen takia se, että mulla on ihmiset, joihin mä uskon, luotan, ja toisinpäin, niin on kyllä niinku, äärettömän tärkeää. Miten te olette taustaporukan kanssa nyt hitsautunut yhteen, niin kuin sanoitte, niin varmasti päivittäin arjessa paljon aikaa yhdessä vietätte. Kyllä varmasti tulee niiden yhteisten kokemusten kautta ja siellä niin kuin arjessa, kun me tehdään kovaa töitä yhdessä, me tutustutaan sitä kautta toisiin. Mä tietysti olen tuntenut myös etukäteen näitä, mutta varmasti sellaisen niin kuin meidän huumorin kautta se pilke silmäkulmassa, millä me tehdään asioita, on se meidän niin kuin yhteen hitsaava juttu. Ja toki me vietetään aikaa myös sit jonkin verran myös tuo kentän ulkopuolelle, että pidetään omia pieniä juttujamme, mitkä sitä aina vähän
ehkä tuulettaa myös sitä, että me ei vietetä kaikkea meidän yhteistä aikaa siellä coachikopissa tai kentällä, mutta mulla on tosi tärkeää, että me kyllä viihdytään tuon valmennustiimin kanssa yhdessä, ja se myös tarkoittaa yleensä sitä, että ihmiset jaksaa siinä painaa kovasti hommia. Mites, minkälainen valmentaja Miika Nuuttinen on, miten sä itseäsi kuvailisit? Niin, varmaan Miika Nuutinen on valmentajana aika samanlainen kuin muutenkin ihmisen, että jotenkin näen, että sitä tehdään tuota työtä oman persoonan kautta. Mä oon työteliäs, ahkera, se on tärkeä asia, intohimoinen. Tää on mulle tärkeä asia, mitä mä oon tekemässä, mä haluan näyttää sen ja sitä kautta niin kuin antaa myös energiaa ihmisille ympärillä. Energinen on varmaan sitten, jos tuosta ottaa seuraavan, että on silleen vauhdikas, teen paljon kentällä, on paljon äänessä ja siellä niinku, en ole sellainen niinku tarkkailija henkinen ehkä, vaan enemmän siellä kaiken keskiössä. Ja sitten sellainen uskon yhteistyöhön, haluan olla helposti lähestyttävä pelaajille, muodostaa hyvän yhteyden niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa toimii, hyvän luottamuksen, jotta sitten se meidän niinku yhteistyö kaikkien kanssa toimii. Et mä oon noi on ne tärkeimmät. Mitä sä haluat valmentajana saavuttaa, jos ajatellaan vähän pidemmällä aikaikkunalla? No mä haluan olla niin hyvä valmentaja, kun mä ikinä vaan pystyn. Et se on niinku asia, minkä mä haluan saavuttaa. Et nähdä tavallaan sen, et mihin asti musta on tässä valmentajan työssä. Mä haluan saavuttaa asioita yhdessä joukkueiden kanssa, ketä valmennan. Se on tietysti tärkein asia just nyt on tämä TPS-joukkueessa, että me yhdessä menestytään, me päästään meidän tavoitteisiin. Se on varmasti niin kuin kaikkein kirkkaimpan mielessä, mutta joo, ei ole mitään. Mä en ole ikinä ollut sellainen, että mä olisin itselleni asettanut mitään sellaista urapolkua, että mun tulee päästä tonne. Mä jotenkin koen, että tämä jalkapallo on myös asiat tapahtuu aika suunnittelematta kuitenkin, että mä oon käynyt itteni kanssa tietysti paljon keskustelua, että mun pitää olla tavallaan valmis siihen, kun asioita tapahtuu. Mä tiedän, mikä on mulle oikea suunta, mutta kuitenkin aina on lähestynyt tosi oppimisen ja kehittymisen kautta ja koittanut löytää itselleni valmentajan sen oikean haasteen ja sitten keskittyä siihen niin 100% kuin ikinä pystyn. Ja se on niin kuin tälläkin hetkellä kirkkaan mielessä, että nyt annetaan kaikki TPS:lle, TPS-edustusjoukkueelle, tälle joukkueelle, mikä meillä on käsissä. Tehdään tästä hieno kausi ja sitten taas niinku lähdetään rakentamaan niinku seuraavaa tarinaa, mut aika sille lyhyin tavoittein, sanotaan näin. Miika, sä oot paitsi jalkapallon valmentaja, niin myös perheen isä. Kerro meille, minkälainen perhe sulla on. Joo, meillä on ihana perhe. Avovaimo ollaan oltu pitkään yhdessä, tämä 13 vuotta varmaan, ja meillä on 3-vuotias poika ja nyt viime joulukuussa syntynyt tytär, ja tämän nelihenkisen perheen kanssa ollaan nyt täällä niin kuin yhteisellä seikkailulla Kaarinassa ja tietysti Turussa, että tämä on meille ollut vähän tällainen hyppy tuntemattomaan sillä tavalla, että meidän kaikki lähipiiri ja muu perhe asuu pääkaupunkiseudulla, niin tämä on vähän niin kuin jotenkin meidän yhteinen seikkailu. 3 vuotta olet tässä nyt saanut isänä olla ja elää, niin miltä isyys on tuntunut? No tosi hienolta. Mun mielestä saa niin kuin, kyllä se muuttaa ihmistä ja se tuo tosi paljon merkitystä elämään ja se on ollut mulle tärkeä juttu. Mä oon tosi ylpeä siitä, että mä oon isä ja tosi ylpeä meidän lapsista ja perheestä ja se on sellainen mulle tärkeä asia tehdä se niin kuin niin hyvin ja olla paras mahdollinen isä meidän lapsi. Tämmöinen erikoiskysymys, mikä vinkattiin kysyttäväksi, niin mikä on sun pojan toinen nimi ja mistä se nimi tulee? Joo, pojan toinen nimi on Lionel, ja tietysti ei varmaan tarvitse hirveästi arvuutella, että mistä se tulee. Se tulee maailman parhaan jalkapalloilijan mukaan. Joo, siinä oli, meillä oli vähän neuvottelu nimistä, mutta toki sitten aika helposti tuohon päädyttiin. Et
Viivikin on kyllä vahvasti jalkapallotaustainen ja elää tätä jalkapalloarkea niin kuin mukana, että ei ollut pelkästään isän päätös kyllä. Niin, oletteko te Viivin kanssa aikanaan tavannut jossain jalkapalloympyröissä vai? No me ei ole tavattu jalkapalloympyröissä, mutta Viivi on pelannut kyllä tosi pitkään vielä, kun me on seurusteltu. Ja mä oon itse asiassa jopa sellainen knoppitieto, että valmentanut Viivin joukkueet yhden pelin verran, että hän on pelannut naisten ykköstä ja on käynyt siellä tuuraamassa yhden pelin hänen joukkueessa. Mutta joo, kyllä varmasti jalkapallo on ollut meille myös sellainen yksi yhdistävä tekijä, ja mikä on niinku sit näytellyt meille molemmille meidän niinku tosi suurta roolia elämässä. Vanhempien elämässä jalkapallo on näytellyt isoa roolia. Mites lapset, kun tässä kasvaa, niin luuleeko, että heidänkin elämässään tulee jalkapallon roolia näyttelemään? No varmasti tavalla tai toisella, ihan vaan tietysti tämän oman työn kautta, että kyllä perhe katsoo kaikki pelit joko paikan päällä tai telkkarista, ja tietysti tuossa Maksinkaan pelataan jalkapallo aina kun hän haluaa, että ei ole mitään sellaista painetta siihen, mutta kyllä ainakin kovasti Maks on nauttinut, kun on päässyt isin pelien jälkeen välillä kentälle potkiin ja muuta, että vahvasti elävät mukana, mutta lapset toki saa sit itse päättää ne omat kiinnostuksen kohteensa ja vanhempiin pyritään sitä tukemaan. Miltä se on tuntunut nyt sitten isänä käydä tuolla oman pojan kanssa vähän potkimassa? No on se hienoa, että kyllä se varmasti tuo sellaisen uuden vivahteen myös tähän jalkapalloon, ja se on tietysti sellainen ylipäänsä tämä liikunnallinen elämäntapa on jotain, mitä haluaa omille lapsille välittää, ja koen, että jalkapallo on kuitenkin sellainen laji, minkä kautta voi oppia aika paljon muitakin elämässä tärkeitä asioita, että jos se pallo vaan alkaa kiehtoa, niin totta kai se on jotain, mitä olisi hieno yhdessä tehdä. Te muutitte nyt tämän sun TPS-työn kautta tuossa puolisen vuotta sitten tänne Varsinais-Suomeen, niin miten te olette tänne kotiutuneet? Todella hyvin, että viihdytään erinomaisesti täällä. Meillä on tosi kiva alue, missä me asutaan, saadaan olla tää niinku rauhassa elää tätä meidän omaa lapsiperhearkea, ja muutenkin koko meitä on mun mielestä toivotettu hienosti tervetulleeksi tänne ja palloseuraa, ja ollaan kyllä ihastuneita tähän seutuun ylipäänsä, että Turku on vielä sellainen, mitä ei ole niin paljon päässyt kiertämään kuin olisi halunnut, mutta ollaan kyllä tykätty todella paljon olla täällä. Miten, millaista on olla samaan aikaan jalkapallon valmentaja ja perheenisä? On siinä joskus vähän yhteen sovittamista, ja ehkä se tärkein on se, että se vaatii kyllä venymistä puolisolta, että kyllähän TPS:n aikataulut määrittää meidän perheen aikataului todella paljon, ja se on tietysti asia, mistä on tosi kiitollinen Viiville, että se tuki on siellä ja se jousto on siellä, ja ei varmaan tämä yhdistäminen onnistuisikaan, jos ei olisi taustalla niin hyvä ymmärrys Viivillä siitä, että mitä tämä vaatii ja mistä tässä on kysymys. Siinä on puolensa ja puolensa, että tietysti se, että me päästään yhdessä kokea tätä niiden pelien kautta, kaiken muun kautta, varmaan arjenkin sovittaminen on silleen, niin kuin, jos ei helppoa, niin vielä tosi hyvin mahdollista, mutta varmasti se, missä sit eniten venymistä perheeltä tarvitaan, se, että ei ole lomia käytännössä, niin kuin esimerkiksi kesällä niin kuin muilla, ei ole viikonloppuvapaita, ja se työ on sillä tavalla, niin kuin voisi sanoa, että aika epäsäännöllistä ja kaikkea muuta kuin sitten tällainen niin kuin helposti ennustettava 8-4 tai mitä ikinä haluaa sanoakaan, niin kuin tämä tavallinen työ, että se vaatii paljon koko perheeltä ja tietysti sit myös niin kuin itseltä, että pystyy tekemään iso intohimolla, haluaa tehdä ihan niin kuin niin hyvin sen valmentajan työn kuin mahdollista, mutta sitten tavallaan se, että onnistuu antamaan sen panoksen täällä kotona ja olemaan paikalla ja läsnä tässä niin kuin lasten arjessa ja mukana kasvussa. Minkälainen isä sä pyrit omille lapsille olemaan? No sellainen tietysti hyvä roolimalli, hyvä esimerkki, sellainen, joka niin kuin tukee aina kaikessa, välittää, on läsnä, kiinnostunut heidän,
heidän asioistaan. Että varmasti tosi paljon sellaisia asioita, mitä omassa lapsuudessa on ollut ne, mitkä on tehnyt siitä, niin kuin, miten mä sen koen niin kuin hyvän, turvallisen, niin sellainen, joka on jo aina siellä tukemassa, auttamassa, niin ne on varmasti tärkeimmät asiat. Minkälaisen vastapainon tämä perhearki tuo sille jalkapalloarjelle? Tosi hyvän. Musta tuntuu, että musta on kyllä tullut parempi valmentaja sen jälkeen, kun musta on tullut isä, koska se realismi siitä, että noille lapsille niin loppupeleissä sille ei ole mitään väliä, että miten hyvin tai huonosti isi jalkapallojoukkue pelaa tai millaisia ne tulokset on. Ja se kyllä niin kuin, se auttaa pääsemään irti silloin, kun tarvii päästä irti. Se niin kuin, se tuo sen vastapainon, että kyllä ne lapset aina niin kuin, palauttaa mieleen ne niin kuin, elämän tärkeimmät asiat ja auttaa laittaa asioita perspektiiviin, mikä ei ole aina ihan helppoa, kun tuossa valmentajan kuplas on, niin se on varmaan kokenut vahvasti, että on parempi valmentaja silloin kun on niin kuin, tullut isäksi. Minkälaisia keinoja sulla on päästä välillä irti siitä jalkapalloarjesta? Tietysti perhe on se, että noiden pienten kanssa kun touhuilee, niin siinä väkisinkin ne ajatukset menee muualle. Mutta jos nyt ihan rehellisesti sanoo, niin eihän tässä niinku elämässä tällä hetkellä niin paljon muuta ole kuin tämä valmentaminen ja tämä perhearki. Ja tykkään liikkua, harrastaa palloilla edelleen paljon, mutta tietysti aika siihen on aika rajallinen, että jos miettii, että mikä olisi ihanteellinen keino päästä irti, niin se olisi varmaan golfkierros tai padel tai joku silloin tällöin, mutta realismi on se, että tällä hetkellä vähän valitettava harvoin pystyy tuollaisia asioita tekemään. Viimeisenä kysymyksenä tähän loppuun, mitä semmoisia unelmia ja haaveita sulla on, mitkä ei liity jalkapalloon? Tosi monet unelmat ja haaveet liittyy jalkapalloon. Ei mulla ole niinku mitään suuria unelmia. Mä tietysti olen tosi onnellinen meidän perheestä ja tästä, millaista meidän elämä on nyt. Mä toivon, että me päästään yhdessä näkemään ja kokea paljon ja olla onnellisia, mihin ikinä päädytäänkään. Ja sitten tietysti niinku toivotaan, että jalkapallo edelleen tuo myös niitä hyviä asioita meidän elämään. Hyvä, oikein paljon kiitoksia, Miika. Oli kiva kuulla sinun tarinaasi. Kiitos paljon. Hei, kiitos kun seurasit mun päivää. Saatiin blooperiskin lopulta. Aika kliinisti oli mennyt. Mitä mun piti sanoa? Kiitos kun seurasit mun päivää. Nähdään Tepsin peleissä. Joo. Yes. Hei, kiitos kun seurasit mun päivää. Nähdään Tepsin peleissä. Moi moi.